Mä vähän jännittää aina itekin, kun täältä kuuluu meteli. should be home with you. But the sun begins to fade, and I can find the road my own. I got home late last night, and you put up a big fight. I didn't mean to do it so, but it's time to let you know that I am amazing.
offer me something to drink with a fucking smile on your face. Cause I'm getting pretty pissed. So I say, I am 18. I am 18. I am 18 and I do what I like. I am 18. Almost 19. I am 18 and I do what I like. Tietää sanoa, että noin 2 biisiä on 2 ekaa biisiä, mitä me 3 ollaan ikinä livenä soittu keskenään. Ikinä. Et siinä mielessä meni silleen ihan ok. Ja ai niin, se mitä mun pitikin sanoa, kun mä oon tosiaan näitä välispiikkejä miettinyt tässä muutama hassun kuukauden ja toi oli meidän paras biisi, että tästä lähin niin kannattaa suuntaa katseena tonne Minttuun ja Minttu! Tarjoa paljon juotavaa jengille, että ne jaksaa kuunnella loppuun asti. Seuraavaksi me lähtee Meillä on ylivirallinen viimeinen biisilista, kun tää piti olla meidän viimeinen keikka, mutta tää on meidän ensimmäinen keikka ja tää ei todellakaan ole viimeinen. Seuraavaksi meillä tulee kappale, joka on... Tää on Elävien pensaiden historia ensimmäinen kappale ikinä. Tää on kirjoitettu vuonna 1999 ja tää on nimeltään Lesbolokki. Jopa romanttiselta. Tämä lintu taivaalla. Perkele, se on Lesbolokki.
Nyt pakko sanoa, että meillä meni oikeesti 3 iltapäivällä tänään, niin meni vitun paljon paremmin toi kuin tänään. Nyt. Ei kun pakko se on, kun nää kaksi oikeesti, ne tuijottaa mua, vittu oikeastaan mennään päin vittuun. Mutta hei, täytyy muistaa, että tää kappale on soitettu aikanaan kaapelitehtaan lavalla. Jotenka ei se nyt ihan paskaa. Siellä on 2 äijää, jotka oli paikalla silloin. Janne ja Jokke. Otetaan seuraava. Tää on kappale. Mua harmittaa hirveesti, että kyseinen henkilö ei oo paikalla, koska tää on kappale, jonka mä kirjoitin mun yhden entisen tyttöystävän vessassa. Ja mä kirjoitin siellä itse aika monta kappaletta silloin aikanaan ja Ammi ei oo tää paikalla. Mä en tiedä, Mokki varmaan tietää miksi se oo. Mut se ei oo paikalla tänään, mutta tämä kirjoitin oikeesti vessassa ja se on saanut oikeesti nyt tästä 30 myötä niin oikein paljon uutta tarkoitusta. Ja se on kappale, joka ei oikeesti se ei kerro mistään, mutta se kertoo aika paljosta. Tää on kappale nimeltä Läpimurto. Me ollaan epävireistä. Nyt lähdetään. Hetki koittaa. Kaikki odottaa sitä tilannetta, jota kaikkia houkuttaa. Ei ymmärrä, et meni jo pois, yksin jäi vain tuijottaa. Kaikki kohtaa sen läpimurron vain, vaikka kävelee muurinoin, jäät vain jumittamaan. Kaikille kolahtaa se läpimurto vain, vaikka kattoo ikkunalta ei näy kuin edessä vaan. Se ulos painautuu, se katos mikä piiloutuu. Jokainen välittää vaikka valehtelee. Valehtelee, että päivää koittais jo. Ja kaikki kohtaa läpimurron vain. Vaikka kattoo ikkunalta ei näy kuin edessä vaan. Kaikille kolahtaa läpimurto vain. Vaikka kävelet muurinoin, niin jäät vain jumittamaan. Kattoo ikkunalta ei näy kuin edessä vaan. Kävelet muurin ohi, niin jäät vain jumittamaan.
Yhtiö mä pahoittelen. Sillä välin kun kitaristi laittaa kieliä kuntoon, niin varmaan hyvä hetki esitellä bändiä. Eli meillä on otetaan kitaristi ensin. Meillä on oikeesti siis polvivaivasta kärsivä, joka ei pysty kävelemään ilman keppejä, niin Harri Nopsakäsi Saarström paikalla tänään. Annetaan iso käsi. Tulee istumaan. Se on iso, silloin se lykkäs leikkauksen ensi viikkoon, että se pääsee tänään tänne soittaa. Ja se taisi olla iso virhe ainakin viimeisen kappaleen perusteella. Mutta sit meillä on oikeastaan meidän bändin tuoreen jäsen, joka on liittynyt meihin vuonna 2002 ehkä. Ja sitä ei ole ikinä eskelty missään, koska tää touhu ei lähtenyt. Se 2001 jälkeen lopatti. Eli meillä on Rasse Mr. Bossanova Mannerström rummuissa. Iso käsi! Mä itse asiassa ennen tätä keikkaa juttelin Rassen vaimon kanssa, joka istui tässä sohvalla. Tosi innokkaasti kuuntelee keikkaa. Ei varmaan enää samaa mieltä tämän jälkeen, mitä me oltiin aikaisemmin. Mutta me saatiin Rasse oikeesti meidän bändin jäseneksi sillä eholla, että se oikeesti käy treeneissä. Koska se on ollut niin onnellinen nyt, kun se on käynyt täällä. Pääsee vähän pois kotoa, ei tarvitse tiskaa ja niin poispäin. Et jos teille tulee jotain tilaisuuksia, että oikeesti haluat tämmösen bändin soittamaan, niin me ollaan nykyään ihan bändi. Ei olla pelkästään minä ja muutama muu. Ei muuta kuin puhelinkouraa ja tilauksia tekemään. Me ollaan tosi halpoja. Se on todennäköisesti sixpackin kaljan miehen, niin me ollaan siellä. Mulla on ensi lauantai vapaa. Yes, ensi lauantai, jätkät, meillä on keikka. Otetaan seuraava kappale, joka meidän virallisessa biisilistassa kertoo. Nyt taas harmitellaan, kun ei Ammi ole täällä, koska Ammi kirjoitti tähän biisiin yhden säkeistön Kannelmäen nuorisotalolla. Ja tää biisi kertoo mun ensimmäisestä autosta, joka hyvin epäonnisesti kuljetti meidät kaapelitehtaan keikalle. No ei kai siinä sen kummempaa. Tää on meidän Fuusio Jats Proge-sessioista. Eli ei oo sitä perusmättöä, vaan vähän Fuusio Jats Proge-meininkiä. Jukka Tolonen kautta King Crimson, jotain muuta, en tiedä mitä. Tää on mun Fiat. Ajelin uudella Fiatilla tyttöystäväni kanssa. Pysähdyttiin nakkikiskalle ostamaan nakkisämpylät. Parkiksella oli myös Frederico ja helvetin kallilla Ferrarilla. Tyttöystäväni rakastui Ferrariin ja lähti Frederico mukaan. Fiat loisti punaisena, kun Ferrarin takavalot. Mä
kaasutien olla kyydillä pois. Mulle jäi perkele vain nakkisämpylä ja omenalimu. Kun Ferrarin kyydissä lähti pimuun. Viikkoa myöhemmin istuin baarissa juomassa suruni pois. Sisään tuli Frederico ja istui alas mun viereni. Sanon haistaa vittu jätkää ja lähdin pihalle itkemään. Siellä huomasin Frederico Ferrarin ja iski kaikki lasit paskaksi. Hänet näin se unelma-olento. Hän auton ihastui ja takapenkille haarat levittiin. No niin. Tommosen eksperimentin jälkeen onkin hyvä mennä takas perusasioihin. Eli seuraava kappale on taas... Mitähän se sanois? Todennäköisesti ensimmäinen ja ainoa rockikappale, minkä mä tulin ikinä kirjoittaa. Puhtaasti rockikappale. Ja se on lyhykäisyydessään nimeltään Story. So you're walking on down the street. You look so pretty and look so sweet, but you didn't even look at me. That's a woman I like to be. You had a boyfriend, his name was Jim. Oh, how I wish I could be him. But for now I'll have to dream.
a woman I'd like to be. I went to parties, I went to school, I had some fun and I broke all the rules. But then you stepped up to me and said, now listen boy, you haven't tried it yet. You took my hand and we drove away. We drove far, far, far away, up to the mountains in the woods. I'd like to go if I could. Take off your clothes and come with me, and I'll show you your destiny. Kill yourself and she killed me too. Now that's the story. Vitusti lisää viinaa. Aika hyvin ne sanat menee vielä. Joo, itse asiassa tähän kohtaan, tää sopiikin hyvin, koska tää kohta tulikin semmoseen yllättävän nopeasti itse asiassa. On, näitä löytyy. Tää seuraava osiokin olikin semmonen, että Harri ja Rasse voikin poistua paikalta, vaan mä vedän yksin 2 biisiä. Ja toivon mukaan jatkat hakee mulle kaljaa, koska ne alkaa ole loppu. Ei tipu. Ei. Tää kiinni. Ei ollenkaan. Ei tää toimi. Ei toimi. Se on päällä. Ei toimi. Toimiiko? Herra Jumala, mä oon kuuroksi tulossa. Tää se tehdään kun täyttää 30 saatana. Kuuroksi tulossa. Tää olikin enemmän vaikea, mitä mä luulin. Ei tää onnistu.
Joo, eli tää on ehkä tämmönen vähän osio, mikä oikeesti mua jännittää ihan sairaasti. Mua on jännittänyt viimeiset 3 kuukautta. Saatika, nyt mä näen, että Jani Haapakorva on tuolla tiskin takana. Ilmeisesti kuuntelee korvat höröllä. Ei oo Jani Haapakorva. Ei ollut Jani! Se näytti ihan Janilta, sillä oli hattu saman päin kuin Janilla yleensä. Jani on vissiin tuolla menestyksekkäällä puolella. Muut joutuu olemaan täällä köyhällä puolella. Mut mä oikeesti Kaivarissa jo mietin, että mä en tee tätä, koska tää on... Mä tiedän, on hiljaa. Mutta tää on tilanne, mitä mä vihaan yli kaiken. Soitatte paranoidin! Riisuudu! No en nyt tähän hätään. Pitikö sun Sami juoda lisää? Jani ei pääse, ei kun Jani on, niin kun mä oletin näin näin. Mutta tää on tosiaan semmonen tilanne, missä mä en tykkää olla kauheasti. Kiva kissa, kattelet sen. Ja mä en tiedä onks kukaan huomannut, mutta siis tää koko konserttitapahtuma, keikkatapahtumahan tulee nauhalle. Elikkä jokainen teistä tulee saamaan tästä joko Facebookissa oma kopionsa, taikka, yeah! Köyhälle muusikolle rahaa, jumalauta! Tää oli hyvä keikka. Ja, no niin, ja joo, Kiara takaisin, laita tuohon hyppyri meidän pilalle. Mut tosiaan hei, tää tulee nauhalle, ja mä luulin, että kaikki ties tästä, kun kaikki taputti kauheasti biisien jälkeen. Mä luulin, että kaikki ties, että tää tulee nauhalle. Tää on joku tämmönen vitsijuttu. Mut ilmeisesti ei ollut. Mut tää tulee tosiaan, ja sen takia mua tuplasti vielä enemmän jännittää. Kun viimeksi kun mä oon joskus soittanut nauhalle, niin se oli mun äidin, joka istuu tuossa sohvalla. Mun ihana rakas äiti, ketä ilman mä en ois täällä tosissaan istuu siellä, niin mutsin 50-sillä oon viimeksi vetänyt jotain nauhalle niin kuin livenä. Ei kun se on oikeesti 45, mutta joo. Tästä käydään edelleen keskustelua. Mut tosiaan, tähän kiireeseen niin tää ois tässä hyvin. Perkele. Tähän kiireeseen tosin niin yksi kappale tähän alkuun, mikä on mulle on hyvin tärkeä. Tää on tullut soitettua ei ikinä kenellekään, paitsi yhdelle ihmiselle, joka ei tänään ole täällä. Joka ois voinut olla. Täällä on paljon ihmisiä, jotka ei ole täällä tänään, jotka ois voinut olla. Mutta on yksi ihminen, kenestä tää kertoo. Mutta toisaalta taas niin kuin 30 kriisin aikana, niin nää kertoo hirveästi muutakin kuin mitä ne alun perin on kertonut. Jotenka tän vois melkein samalla kyllä laittaa. Tää laitetaan Jessikalle ja sen äitille Mutsikolle. Ja toivotetaan niille parasta. Tää kierrolla tavalla kertoo siitäkin tilanteesta jotenkin. Ja lupasin Ilonalle kyllä kans, että Ilonalla on tänään synttärit. Ja Ilona ei päässyt tänne, koska lähti Flow-festareille. Mutta Ilonalle lupasin kans omistaa yhden kappaleen, joten tää nyt periaatteessa menee kans Ilonalle ja Jessikalle ja Mutsikolle. Tän nimi on ilmeisesti Angel.
First time I saw you, you were coming down from above. The minute that I saw you, you knew you were the one for me. I never understood why you said you never could. We talked about 4 hours, and yet you said I should. You were always smiling and set my soul on fire. And your eyes, they shine like the stars. When you come close to me, I wanna say the words, how I feel about you. Although it hurts, you are my sweet little angel in black. I hope you come around and never say goodbye. I wanna say the words to you, although I know it hurts. You are my sweet angel in black. And now it's over, the thing we had. I never knew we could get this bad. Still when I wake up in the morning, all I can think about is you. Oh darling, you are my sweet little angel in black. I hope you come around and never say goodbye. I wanna say the words to you, although I know it hurts. You are my sweet angel in black. You are my sweet little angel in black. I hope you come around and never say goodbye. I wanna say the words to you, although I know it hurts. You are my sweet angel in black. Thank you very many. Kärsitte yhden vielä. Sit saadaan meno päälle ja saadaan tää show loppuun. Tää on paljon siellä on? Vittu virkeseteleitä. Lounasseteleitä. Tää itse asiassa kustantaa koko mun illan tänään. Tää on tosi hyvä. Yes, kiitos Sami. Kiitos. Give me high five. Sami Liimatta, ladies and gentlemen.
Okei, hei, malttakaa hetki. Mä puran itteni vielä ihan 2,5 minuuttia. Tää ei tunnu mustakaan hyvältä, jos ei teistäkään. Mutta tää on kappale, minkä mä kirjoitin ennen kesää. Kun me päätettiin, että me tehdään tää keikka, niin mä kirjoitin tän biisin. Yksi ihminen maailmassa on kuullut sitä ja sen reaktio oli vähän semmonen, että no, ihan jees. Tää on mulle paljon. Se on niin paljon, että sillä ei ole nimeä. Ja mä tein sitä ajatellen tätä iltaa ja ajatellen sitä, että mitä mä oon tästä 30 vuoden aikana tehnyt. Ja toivon mukaan mä voin tän illan myötä antaa teillekin jotain takaisin. Ja tosiaan, että täällä ei oo nimeä. Me mennään puhtaasti vaan niinku biisillä. Tää on biisi 2. In 1982, I was born. I felt like Jesus without a crown of thorns. I came to realize life was hard. But was it hard or not? To play my part. It began so rosy, became so black. I never wanna get those years back. I was an asshole, I was a clown, and there was going only down. But thank you. So true. Thank you. Thank you. I wouldn't be here if it wasn't for you. Live my life
shining through. But then he left me feeling fucking depressed. Can't be right that I'm the one that hurts. Still feel so sad. How can anyone just stop to care? Just stop to care. Just stop to care. Now it seems as found my way. Watch out world, 'cause now I'm here to stay. I'm almost where I wanna be. Still there is work left for me. Well, thank you. Thank you. All my friends and family being so true. Well, thank you. Well, thank you. I wouldn't be here if it weren't for you. Soita se paranoid nyt! Fucking A. Harri, tuu back. Seuraava kappale on Seuraavaa kappaletta pyydettiin niin paljon, että sitä ei soiteta, jotenka se soitetaan.
se korvas yhtä toista kappaletta, mikä meillä oli listalla. Ja tää oli huomattavasti paljon parempi. Tää oli tää on tämmösen kevyen nössöilyfiiliksen jälkeen niin oikein hyvä kappale saada taas meno päälle. Ja mikä parasta, niin mun ei tarvitse soittaa tässä ollenkaan. Eli tää on kerta ensimmäinen. Huoneessa sä tulit sisään, sä kousuni avasit ja vehkeeni esiin otit. Sä kortsu mulle päälle laitoin, se mansikalle suussas maistui. Se oli kerta ensimmäinen, kyllä se ihanalta tuntui. Tyttö rupes huutamaan ja multa lensi spermaa. Tyttö vuoti vertaa vaan ja multa lensi spermaa. Joten minä menin savukkeelle ja samalla oluelle. Mitä tulikaan tehtyä, tyttö oli vain 12-vuotias. Oli kerta ensimmäinen. Se oli kerta ensimmäinen. Se oli kerta ensimmäinen. Se oli kerta ensimmäinen. Olipa laivat aplodit. Avausbiisistä tuli enemmän ja tää oli sentään ykkönen. Itse asiassa kun mä kattelin tuota meidän pettämätön kirjanpitoa, niin seuraava kappalehan on hyvin tuntollinen kappale. Se on mä olisin toivonut, että joko Jessi tai Vili tai Kirahvi olisi ollut täällä, mutta kun ne ei oo, mä joudun toivottaa niille hyvää oloa siellä missä on ja mutsikoille edelleenkin erittäin paljon terveisiä. Tää kappale, mä päätin jo aikaisemmin, että tää omistetaan Petra Harjulalle, joka on Australiassa. On se joku, joka kaipaa sitä. Hennu, yes! Petu. Eli Petra Harjulalle toivottavasti tuut takas jossain vaiheessa ja tää kappale on sulle. Tää kappaleen nimi on Odotan sua. Jos sä olet vaikka kaunis, taikka sitten olet kauris, niin mä odotan sua. Mä odotan sua elämän loppuun. Jos sä seisoisit parvekkeella, taikka hyppäisit meren selkään, niin mä odotan sua. Mä
kotona katot telkkari, taikka harrastat pelkkää seksiä. Mä odotan sua. Mä odotan sua ja syön 2 keksiä. Ihmiset puhuu paskaa, sitten ihmetellä mistä ne tulee, sitten ihmetellä mistä kusee. Paras veto tähän mennessä. Me oikeastaan treeneissä tarvittiin aina 4 kertaa, että me päästiin niinku fiilikseen, että se oikeesti onnistui. Kaikki muut meni aina vituiksi jossain kohtaa. Et siihen mennessä tää on niinku aika hyvä. Mä en oo kämmännyt kuin 20 kertaa ja Harri ei kertaakaan, Rasse... No ei, Rasse on ollut aika hyvä. No niin, jatka syö kaljakin tallessa. Kung fu meininki. Seuraava kappale on ensimmäinen kappale, mitä mä oon elämässäni ikinä kirjoittanut. Tää on... Joo, jotkut tietää. Jätkät tietää. Ei niillä oo mitään hajua. Mutta tää kappale on soinut. Se on soinut kansainvälisestikin jopa Kreikassa asti muistaakseni. Jossain kuppilassa meidän luottokitaristi Harri oli siellä reissussa ja se laittoi levyn soimaan sen suomalaispaari levysoittimeen. Tää on soinut ahkerasti IFK:n lätkäkannattajien bussissa joka pelireissulla hyvin paljolti joskus aikanaan ja meidät pyydettiin soittamaan jopa yhteen päättäjäisiin, mihin ei ikinä päästy. Mutta tää on Federico Albertini. Tulit sisään ja astelit mun varpailleni. Nyt me ollaan kuitenkin. Metrossa istutaan ja musiikkia kuunnellaan. Ja me ollaan kuitenkin. Telkkaria katselemme. Ja me ollaan kuitenkin. Ja puhelin se soi. Se soi aivan tosi monta kertaa. Kumpikaan ei vastaa. Federico Albertini. Federico Albertini kärrissä on. Federico Albertini. Federico Albertini masturboi.
minut jätää tasemalle seisomaan. Onhan se naurettavaa, mutta minkä sille voi? Kerro vielä! Federico Albertini käynnissä on. Federico Albertini masturboi. Kerro vielä! Federico Albertini käynnissä on. Federico Albertini masturboi. Vake luuli jo, että tulee Brian Adamsin. Se oli ihan messissä. Got my first fucking stick string, born at the firing time. Played it till my fingers bled. Was the summer of 2012. Seuraava kappale ei todellakaan tollanen. Joo. Seuraava kappale, mun piti soittaa akustisella, mutta oli niin pelottava, että mä en tee sitä enää. Mä soitan ihan tällä, mut Harri, soita clean soundilla, älä soita sillä säröllä. Hyvä, kiitos. Tää on yhdestä hyvin, anteeksi äiti, vituiksi menneelle tai menneestä suhteesta kirjoitettu kappale. Ensimmäinen... Joo, piti pyytää anteeksi. Kunnioitetaan äiti. Äiti kunnioitetaan. Tää on varmaan siis ensimmäinen semmonen ihan kunnon balladikappale, minkä mä oon kirjoittanut. Mä kirjoitin sen... Oiskohan ollut 2003 ehkä. Ja se on itse asiassa, niin tää oli asia, mitä mä oon miettinyt tässä 2 kuukautta, pitäisikö mun sanoa vai ei. Mut se on kappale, mitä varmaan jokainen tyttö, joka mun luokse on tullut, anteeksi äiti, niin jokainen tyttö, ketä on mun luo tullut ja kattonut, että ai sulla on kitara, soita jotain, mä soitan aina tätä. Eli tää on niinku saantitakuu kappale. Onks siellä sinkkunaisia ollenkaan yleisössä? Onko? Siellä? Ei, sä oot naimisissa. Sä oot Sami, ei käy. Onks siellä sinkkutyttöjä ollenkaan? Sä oot mies. Mä oon nähnyt sun vetkeen. Tuuli, missä sä oot, kun sua tarvitaan? Oot sä sinkku? Ootko Tuuli? Ootko sinkku Tuuli? Seurusteleeko Tuuli? Ei seurustele. Tuuli ei juttele ollenkaan. Tuuli on ihana ihminen. Mä tapasin Tuulin itse asiassa tästä on pitkä aika. On tästä aika pitkä aika. On tästä ainakin 6 vuotta. Kutakuinkin. Mä tapasin Tuulin. Me nähtiin toisen kerran, me nähtiin varmaan 3. kerran ja seuraavana aamuna mä heräsin sen luota. En mä halunnut olla sua Tuuli, mutta jos mä joudun olemaan täällä kirkasvalossa, niin säkin joudut. Ei Tuuli, mä laulan tän sulle. Mikähän tän biisin nimi on? Eiku niin on. Tän biisin nimi on muuten Feelings.
Here I'm standing in the rain. All you give me is pain. Face suffering and misery. Tomorrow you say I'm history. You know that I'll always be standing next to you. You know, yeah, you know that I'll always love you. But I feel so obligated to do the things you want me to do, although you know I don't want to. Here I'm standing in the rain, and all you give me is pain. Suffering and misery. Tomorrow you say I'm history. Say I'm history. Say I'm history. Say I'm history. Say that I am history. Lähtiks Tuuli jo? Tuuli on pakko myöntää, mutta varmaan sanoa tää niinku ensi alkuun, mutta Tuuli on yksi mielenkiintoisimmista ihmisistä, mitä mä oon ikinä tavannut. Ja harmi, että Tuuli lähti Viroon. Ainakin 4 vuotta sitten. Meillä on nähty 6 vuoteen. Mut hei! Tää oli sun kappale, tää on sun kappale. Tykkään kovasti. Hyvä. Seuraavaksi sanotaan vähän vauhtia päälle. Joensuussa tää kappale, tää on soinut Joensuussa. Kyllä, mä asuin siellä 10 kuukautta. Tää on soinut siellä silloisen bändin kanssa, joka oli kyllä, oi vittu. Ei oo siis, sanotaan, että meno treeneissä ei oo ikinä ollut niin jäykkää kuin siellä. Jos mä tulin näitten jätkien kanssa taas treenaamaan, niin tää on sitä bändimeininkiä. Kiitos Katja, kun sä annat ton tulla meidän kanssa treenaa oikeesti lisää. Katjalle hei iso aplodi, että se antaa meidän rumpalin jäädä meille. Isompi aplodi kaikki. Hyvä. Kiitos Katja.
Äläkä Rassi sano, että sä et tuu. Rassi jos sanoo, että se ei tuukaan, niin sitten tää keskustelu ihan mennyt. Mut hei. Joo, seuraava kappale on se on soinut Joensuussa. Se vahingossa kävi soimassa Tammisaaressa. Ei kääntynyt päitä. Ei se kuuntele ollenkaan. No sä kuuntelet, mä rakastankin sua enemmän kuin tota. Yeah. Tää on jotkut teistä ehkä tietää, että mä tosiaan muutin vuosi sitten Joensuuhun. Ja vajaa vuosi sitten. Mä tulin tasan vuosi sitten takaisin. Se oli iso vahinko. Tai siis sanotaan, että se oli hyvä juttu, mutta lopputulos oli huono. Mutta se olo, mikä mulla oli ennen kuin mä lähdin. Mä tein tän biisin siis toissa vuonna kesällä. Ja me Harrin kanssa sitä soitettiin, kun me vähän elvytettiin meidän toimintaa. Niin tää meno, mikä tässä biisissä on, ja se fiilis, mikä tässä tulee. Mä ainakin alan hymyilee kyllä korviin asti. Tässä on törkeä hyvä meno ja hyvä fiilis. Tää on niinku sinkkumateriaali. Täysin. Tää on kylläkin eri syistä soinut kyseisen pariskunnan häissä. Tää on näiden hääbiisi niin sanotusti. Ja sillä on nykyään nimikin. Sen nimi on Now I Know. Walking through the rain one sunny day, listen to all the birds singing up in the trees. We sat on the grass together, you held my hand, watching all the leaves falling just for my breath. And now I know how things are gonna be. Now I know how I should feel. Is it the way you look at me, or just the way you touch? All I know is I'm feeling something sitting on my couch. You asked me to spend the night, I started to cry. Oh yeah, baby, it was the entire night, and still I cried. Because I'm shy, I don't know why. I just wanna be with you right now. Gonna be. Now I know how I should feel. Because I'm shy, I don't know why. Just wanna be with you right now. Aika liikaa luvattu. Me ollaan siinä kohtaa iltaa, kun mun piti oikeesti ennen viime biisi sanoa, että tää on meidän illan viimeinen kappale. Mä unohdin. Ja Roilla piti olla sen jälkeen oma roolinsa, kuulit sä? Sulla piti olla oma roolinsa. Joo, piti. Sä et enää muista. No mä arvasin, että sä et enää muista. Jotenka edellinen oli meidän viimeinen biisi.
Ja seuraava on meidän oikeesti viimeinen biisi. Okei, toiseksi viimeinen biisi. Täytyy oikeesti ottaa teikö sanat, kun mä en oo opetellut näitä ulkoa. Ai ei. Joo, ei metallikat iske tänään. Joo, tää on oikeesti. Tää on meidän toiseksi viimeinen kappale, koska meillä on yksi kappale, mikä sitä huudettiin jo aiemmin. Kukaan ei reagoinut siihen. Mä kuulin sen, mutta kun silloin oli niin hyvä meno päällä, niin ei voinut soittaa väliin. Se täytyy soittaa viimeiseksi. Kyllä, sitä huudettiin. Vaikka sun veli ei oo täällä. Mut hei, me vedetään tää toiseksi viimeinen kappale, joka on meidän viimeinen kappale. Ja tätä ehkä pyöreästi pyydettiin. En tiedä, ei ehkä pyydetty, koska mä vihaan soittaa covereita. Niin kuin mä vihaan soittaa omiakin kappaleita, mutta covereita vielä enemmän. Mutta tää tuli mieleen, mä totesin, että vittu siinä on vaan 4 sointua. Tää on tosi helppo. Tää on Ysäriltä. Kaikki tietää tän. Saa laulaa mukana. Kertosäkeistö saa laulaa mukaan niin lujaa kuin vaan lähtee. Mä tiedän, että ainakin 3 henkilöä tossa, niin 4 henkilöä siinä. Ja on siellä 5. Imatran ihmeestä mä en tiedä, mutta ainakin sen kumppanit tietää tän kappaleen ja nää saa laulaa oikein. Ja Broidikin tietää. Saa laulaa täysillä. Tää on hyvinkin tuttu kappale ja turha sanois nimeä. Lähetään.
causes silence. We must be mistaken. The same old thing since 1916. In your head, they are dying with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, they are dying. In your head, Sahabe, Sahabe, Sahabe. What's in your head? In your head, Sahabe, Sahabe, Sahabe. Meillä oli se yksi vielä, mikä tosin tätä on paha lähteä niinku enää pistää perään, koska tää oli aika hyvä. Tää oli itse treeneissä meillä on mennyt tää huonoiten ja nyt se meni parhaiten. Tässä ei ollut mitään menetettävää enää. Mut meillä on tosiaan se yksi, mitä tää yksi valkopaitainen suomenruotsalainen huusi tuolta. Just sinä. Se huusi keskellä settiä ja me oltiin järkätty itse asiassa ihminen sitä huutamaan tänne, joka on Harry Broidi, mutta sitä ei ikinä näkynyt täällä. Niin kuin aika moni muukaan ei ikinä näkynyt. Eli niin paljon mustakin välitetään. Kiitti. No ei. Tää on, mä luotin teihin kaikkiin. Ja Janne Jokke ja oli niinku, se oli niinku plussaa. Se oli plussaa. Ja Katja sä oot ihana. Mä tykkään susta. Meistä tulee parhaat kavereet oikeesti. Mä rupeen niinku oikeesti frendaan sun vaimon kanssa. Kiitti. Katja on loistava. Katja antaa sun soittaa rumpuja. Mä aina luulin, että se ei anna, mutta nyt se antaakin. Aika huono vitsi oli. Mut tää oli yksi pyyntö, mikä tuli ton valkopantset suomenruotsalaiselta. Kun me päätettiin, että jos joku sitä huutaa, niin se on pakko soittaa, koska kukaan ei ikinä soita sitä. Niin tää on ikävä kyllä Paranoid. With my woman, cause she couldn't help me with my mind. You've been gone insane because I am frowning all the time. No longer I think of things, but nothing seems to satisfy. I lose my mind if I don't find a thing to pacify. Can you help me occupy my brain? Oh yeah.
You will laugh and I will cry. In this I cannot feel like nothing is so unreal. And so as you hear this was telling you now I know my state. I tell you to enjoy life. I wish I could, but it's too late. Elävät pensaat kiittää ja kuittaa.